kilometrissä poistuu tää. Joo. Yksi hyppääjä. Joo. Sinne ei mitään hätää se, että mielen rauhan vuoksi näin. Se tulee, demos tulee. Joo, okei. Joo. Vähän ennen kuin hypätään. Joo. Nousun tuonne syliin, pikkasen ylemmäs siihen. Noin. Ja sit mä kiristelen. Okei, kunnollisesti. Okei. Yes. Se tehdään 3,5 kilometrissä. Niin, just vähän ennen. Just vähän ennen, Joo. silleen ettei nyt ihan hirveen kauan jouduttaisi olemaan. Niin. Joo. Sitten kun aletaan lähteä ja kun Eetu lähtee kiipeämään, tonne se menee julmaan. Aktiivisempia päiviä. Kuvaaja. Joo. Kun lähtee sinne, niin sitten me siirrytään tästä. Paljon tulee alas, niin heti kun taas vaan. Sitten tulee se vaikea osuus, eli sun täytyy saada jalat siitä mahtumaan. Jönni on vähän pidemmä. Vähän liian pitkät jalat. Voinko mä nostaa Voi nostaa. persen tolla ja... Ihan mitenkä vaan saat. Ja Tyyli sitten on. tolla kädellä voit ottaa täältä kiinni. Okei. Näin. Sitten pistät kädet. Nyt. Siihen nyt. Joo. Onks mä nyt ihan tässä näin? Sä oot siinä kyykys. Näin. Sitten leukat ylös. Ja ready, set, go. Joo. Pidät leuan ja taivut. Joo. Kävellään vähän tästä. Näin. Sitten sä oot roikkaa. Eikä väissä. Jalat vaan. Okei. Ja taivutat tonne. Ehkä juuri näin. Joo. Mutta tuossa on eristämistä. Tos siinä vielä. Ota vähän irrottava pikkasen. Sairaan kiva. vapaapallo tästä tuntuu. Aika jännittävää, mut kiva. Onneksi olkoon eikä taas valehdyksi. Kiitos. Suositteletko muitakin lähtemään? Ehdottomasti. Kaikki. Hyvä Tirti. Onneksi olkoon. Kiitos. Joku jälkeen käy. Kiva. Aivan kiva. Tosi kiva. Jännittikö sen ylösnousun aikana nyt sua paljon, kun se koneella? Ei yhtään. Entä se Mä koneen ajattelin- tulosastuminen? Että Yllättävän vähän mua jännitti. No se kohta just kun mentiin siihen, niin se vähän jännitti. Mut kyllä musta tuntuu, että mä voin kyllä mennä vaikka yksin